Moi taas, on tai ja uuden videoblogauksen aika. Tänään käsitellään Adoben Creative Cloud-ohjelmia. Eilen oli tilaisuus, jossa esiteltiin kolmen viikon päästä julkistettavia uusia päivityksiä Creative Cloud-ohjelmistoihin. Tilaisuuden jälkeen mulla oli mahdollisuus jutella Tommi Luhtasen kanssa, joka on Adobella tuoteasiantuntijana. Mutta siitä ihan hetken päästä. Viime viikonloppuna oli kaksi isoa valokuvausalan tapahtumaa DigiExpo ja Rajala Go. DigiExpossa kameroiden osuus on vuosi vuodelta vähentynyt. Tänä vuonna siellä oli ainoastaan Olympuksella oma osasto ja jastekniikka, jonka osastolla oli sitten Canon ja Nikon. Et se oli about siinä. Rajala Go sen sijaan oli tältä osin vähän isompi tapahtuma. siellä oli lähestulkoon kaikki maahantuojat, kaikki merkit esillä. Siellä oli valtavasti luentoja. Ja mikä mun mielestä oli ilahduttavaa oli se, että ihmiset ei ollut pelkästään kameroiden perässä siellä, vaan siellä käytiin aika paljon luennoilla itse olin siellä pitämässä luentoa Olympus OMD EM1 uudesta firmware-päivityksestä 4.0, joka on ladattavissa 28.11. Siitä sitten myöhemmin, kun se on ladattavissa, niin käydään vähän läpi, mitä kaikkea kivaa siinä on. Ja sitten siihen tämän kerran pääaiheeseen, eli Adobeen. Kuten tuossa alussa totesin, niin eilen, eilen Tommi Luhtanen esitteli CC tulevia päivityksiä. Viime aikana on aika paljon puhuttu Lightroomista kahdesta syystä, josta se ensimmäinen syy on se, että import-moduuli tai import-tapa muutettiin noin kaksi viikkoa sitten ja valokuvaajat ja Lightroom-ohjelman käyttäjät ei sitä oikein tykänneet ja siitä nousi niin sanottu someraivo. Katsotaan mitä Tommilla oli, oli tähän asian sanottavaa. Tämä pieni, pienoinen myrsky vesilasissa, eli tämä Lightroomin importtoiminto, niin Mehän tuotiin se Lightroomin pari viikkoa sitten ja tosi moni asiakas ei tykännyt siitä ja me muutetaan se takaisin sellaiseksi kuin se oli ennenkin ja julkisesti pyydettiin anteeksi, että me näin, näin, tehtiin. Tuleeko se olemaan nyt ihan yksi yhteen samalla, kun se oli ennen, se jää nähtäväksi tässä muutaman viikon sisällä. Eli hyviä uutisia niille, jotka tykkäsivät sitä vanhasta enemmän, se tulee takaisin. Ja ihan hyvä näin. Minusta on hyvä, että Adobe kuuntelee Käyttäjiä. jos suurin osa tykkää huonoa tästä uudesta, niin hyvä, että muutetaan. Minusta ihan asiaa siinä mielessä. Ja toinen semmonen ongelma, mikä on vaivannut vähän Lightroomia viime aikoina, on ollut se hitaus. Ja Petapixel nettisaitilla oli lukema 600 prosenttia hitaampi kuin edellinen. No, en osaa sanoa, mitä 600 prosenttia hitaampi tarkoittaa. Mun mielestä se on hitaampi kuin aikaisempi versio. Se tietysti on silloin, kun tekee isoja kuvamääriä, niin on todellakin Harmillista, että se välillä vähän takkuaa, mutta, mutta katsotaan, mitä Tommi sanoi syistä ja mitä sille mahdollisesti voisi tehdä. Joillakin käyttäjillä tosiaan on ollut sellainen tilanne, että Lightroomin uudempi versio on selkeästi hitaampi kuin se edellinen versio. Tässä on monta muuttujaa. Lightroomin lisäksi, että siellä on, siellä on sitten on Windows 10-koneita, siellä on Windows 7-koneita, Windows 8.1-koneita ja sitten siellä on Mac-puolella saattaa olla useita eri käyttöjärjestelmiä ja sitten on tietysti uusi Macin käyttöjärjestelmä Il Capitan. Meillähän on ollut, ollut tota, jonkun verran säätöä Applen kanssa muun muassa näistä näytön ohjaan ajureista. Eli että ne täytyisi pitää päivitettynä. Mutta se, mitä tavallinen käyttäjä voi tehdä, niin meillä on Lightroom blogissa, niin meillä on semmoinen noin 10 kohdan tämmönen, tämmönen niin kuin tarkistuslista, että mitä, mitä voi käydä kokeilemassa ja tekemässä Lightroomissa siellä asetustasolla, että miten saa Lightroomista tehokkaamman. Eli taas ihan hyviä uutisia. Kannattaa kokeilemassa sieltä Lightroom blogista se niitä keinoja, miten Lightroomin saa toimimaan nopeammin. Adobe Stock on Adoben uusi tai suhteellisen uusi kuvapankki. Ja se, mikä tässä tekee mielenkiintoisen, on se, että se on integroitu suoraan Creative Cloudiin. Suoraan ylhäällä olevasta Creative Cloud-ikonista pystyy valitsemaan Stock ja suoraan tähän hakuun pystyy laittamaan hakusanan ja sitten katsoo, että mitä, mitä kuvia sieltä löytyy. Kuvat on suoraan tästä ostettavissa ja niistä voi ladata matalaresoluutioisen version esimerkiksi taittomalliin. Ja sitten kuvan pystyy jälkeenpäin ostamaan. Ja mikä parasta on oikeastaan se, että kuvan myöskin pystyy lataamaan suoraan näihin kirjastoihin, jotka, jolloin se kuva on sitten käytettävissä kaikissa niissä adobe ohjelmissa, joissa kirjastot ovat käytettävissä. Ja myöskin toimii esimerkiksi isommilla tiimeillä, joilla on näitä Enterprise-tilejä, joissa on yhteisiä kirjastoja, joista voidaan sitten kuvia käyttää. No mua oikeastaan kiinnostamaan sitten, niin tietää vähän tarkemmin, että mikä tämä tämä Adobe Stock on ja mitä siinä olisi annettavissa myös valokuvaajalle, koska tähän voisi olla ihan mielenkiintoinen paikka myös valokuvaajille myydä kuviaan. Mutta kuunnellaan, mitä luhtaisen Tommi sanoo Adobe Stockista. Adobe Stockiin voi laittaa kuvia kuka tahansa, mutta se pitää muistaa, että kuvin laittaa metatiedot ja ne kuratoidaan ja niille tehdään laadunvarmistus. Eli kuvat eivät siis ole siellä viiden sekunnin päästä myytävänä, vaan ne tosiaan käy ihan tämmöisen, tämmöisen tota ihmissilmien ja käsien tekemän tarkistuksen läpi. Adobe Stockissa tulee olemaan tässä marraskuun aikana tulevassa päivityksessä sinne tulee myös videot ja sinne voi myöskin ladata videoita. Lisenssi on rojalttivapaa. Tämmöinen yleinen, yleinen termi on rojaltivapaa lisenssi. Eli niistä maksetaan se, maksetaan se X-määrä ja sitten, käy, sitten tekijä saa siitä sen 30 prosenttia. Kun katsoo näitä kuvien hintoja, niin yksittäisen kuvan hinta on alta 10 plus tietysti sitten alvi tuohon päälle. Ja sitten tässä on näitä erilaisia ja eri hintaisia paketteja, jos haluaa esimerkiksi kuukausittain tietyn määrän kuvia vuosittain ja niin poispäin. Ostaminen on tehty aika helpoksi. Ja kun kaikki tietää, niin sitä käyttää myös graafikot, editoijat ja muut, jotka tarvitsee kuvia, kuvituskuvia projekteihin ynnä muihin. K10, vähän reilu per kuva, ja siitä 30 pinnaa on 3-4 euroa per kuva. Eihän se hirveästi ole, mutta niin kuin tiedetään, niin stokki hinnat on tullut vuosien saatossa alas. Ja se on kuitenkin enemmän kuin ne 50 sentin kuvat. Ja niin kuin tiedetään myöskin, niin stokkikuvaaminen perustuu isoihin volyymeihin. Ja ensi viikon blogaus saattaa olla, että ilmestyy vasta joko hyvin myöhään perjantai tai sitten vasta lauantai puolella. Mutta mulla on sen verran alkuviikosta muita kiireitä, kaupallisia harjoitteita. Mä tuun menee Slassiin, mulla on siellä torstaina koko päivän kuvauskeikka. Mutta keskiviikkona mulla on aikaa kävellä Slassissa ja katsoa, löydänkö mä sieltä jotain hyviä Valokuvaukseen liittyviä startuppeja. Lähinnä ne on silloin mobiilikuvaamiseen liittyviä palveluita. Ja jos löytyy, niin mä niiltä vähän kyselen, mikä meininki ja mitä ne tekee. Siitä ensi kerralla. Ja sitten vielä muistutus marraskuun kuvaustehtävästä, jossa aiheena oli pimeys. Palautus 22.11. Osassa 2 ohjeistus, miten pääset osallistumaan ja saamaan kuvasta palautetta. No niin, tässä oli kaikki tällä kertaa, mutta kun kiitoksia seurasta ja ensi viikkoon